Valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Laukkaa 7 Sunrise Val kyyriä kiihdytykseen. Laukkaan paha. Keulan kiihtyy 4 Laplander Royal. Toisena kohti kurvia 6 Matamix. Johtavan takaa ottaa asemat 1 Girls with Curls. Sitten neljäntenä karteeseen 3 Celeritas Savits. Sisärataa neljäntenä puolestaan 2 Easy to Love. Toista rataa seuraavana 5 Federal Death, kun nyt 6 Matamix vauhdilla kärkihevosen kimppuun ja hakee johtopaikan, kun kaadutaan takasuoralle. Näin toista rataa ensimmäisenä kaukana kärjestä 5 Federal Death, tämän perässä ravaa puolestaan toisessa ulkona. Numero 9 Mami Chulo, 16.8 mentiin avaus 500. Sisärataa 6.8 Kvakiutti Boko ja ratkaisevasti jäi laukassaan 7 Sunrise Valkyria. Numero 6 Matamix, Jari Autio tahtiin, taivalletaan takakaaretta, 1300 metriä on noin matkaa maaliin, 4 Laplander Royal tulee tuntumassa, 1 Girls with Curls on kolmas sisällä, toisella 5 Federal Death, perässään 9 Mami Chulo ja 8 Kvakiutti Boko vaihtaa samalla toiselle. 6 Matamix kellottaa 1000 metrin väliajaksi, 16.6, 4 Labyrinth Royal puolestaan seuraa, sitten tulee 1 Girls with Curls ja 5 Federal Death rinnakkain, Federal Death tulee toista rataa ensimmäisenä, toisessa ulkona puolestaan 9 Mami Chulo, sisällä neljäntenä 3 Celerita Savits, viidentenä 2 Easy to Love, 8 Kvakiutti Boko päättää porukan. Takasuora aukeaa viimeistä kertaa. Vermont Ammacup karsinnassa 6 Matamix saa nyt rinnalle numero 4 Lapland Royal. 1 Girls with Curls on nyt johtavan takana ja 5 Federal Death toisessa sisällä. Kolmas puolikas 14.4. Sisärataa kolmantena 3 Celerita Savits ja kolmannesta ulkoa suunnistaa kolmannelle kirin 9 Mami Chulo. Päätös 500:nkin jo vauhdissa ja 6 Matamix vastailee numerolle 4 Lapland Royal. Toiseen ulos vaihtaa 1 Girls with Curls ja havittelee samalla kiriin kolmannelle. 5 Federal Death ei kärjen tahdissa pysyy. 3 Celerita Savits ajautuu nyt toiseen ulos pussiin. 9 Mami Chulokin yrittää kolmatta. Kärjessä kuitenkin jaksaa vielä 6 Matamix. Painetta lyö 4 Lapland Royal. Kolmatta kirii hyvin. 1 Girls with Curls. Pussissa on 3 Celerita Savits. Matamix johtaa aina vaan ja keskellä kirii lujaa 1 Girls with Curls mukaan voittomatsiin. Matamix, Girls with Curls, Celerita Savits pujottelee vielä taistoon finaalipaikasta. Voiton vie 6 Matamix. Kuusitoista tultiin päätös, puolikas 8 minuuttia lähdön 11 esittelyyn. Voittajaksi vahvistetaan 6 Matamix, Jari Autio ajalla 15.7.
Esittäytymään saapuu 10. lähdön Tamma Cup, karsinan voittanut 6 Matamix. Ilmajoen Ruutu SOY on kasvattaja ja omistaja Ilmajoelta. Katja Luoma valmentaa. Jari Autio ohjasti voiton ajalla 15.7. Jari Autiolta tänään vahvaa työtä Tamma Cupin karsinnoissa. 3. lähdössä hän ajoi jo Maskelin Mimin finaaliin karsintojen kakkosena. 10. lähdön voitti 6 Matamix. Jari Autiolle ja Katja Luomalle tosiaan loistava reissu Vermoon Ilmajoelta saakka. 2 hevosella 2 finaalipaikkaa Vermon Tamma Cupin finaaliin. Matamix voitti tämän karsinnan ja tosiaan Muskeli Mimmi vahva kakkonen tuossa alkuillan karsinnassa. Eli heiltä löytyy nyt sitten edustaja molemmille paaluille tuossa finaalissa. Matamix lähtee perusmatkalta ja Muskeli Mimmi sitten 20 metrin takamatkalta. Kovasti onnea.